Moikka kaikille, tervetuloa mun ohjelmaan. Ja tänäänkin puhutaan siitä, kuinka kaikki on mahdollista. Mun vieraana on tänään Vesa Kanniainen, kansantaloustieteen professori emeritus ja kolminkertainen tohtori. Eli myös sun elämässä näköjään kaikki on mahdollista, eikö niin? Vai mitä sanot siihen? No ainakin tuolla tieteen puolella. Mä olen kymmenottelija ja siellä on todella ollut mielenkiintoista seurattavaa monella alalla. No niin, no niinpä. Ja sä oot pysynyt uteliaana. Ja se mikä on hienoa, että Vesa, että siitä huolimatta, että sä oot jäänyt pois aktiivisesta päivätyöstä jo joku aika sitten, niin sä säännöllisesti tuotat vielä tieteellistä materiaalia, mutta ei vaan sen takia, että se olisi vaan niin kuin kiva tehdä julkaisuja, vaan myös siksi, että sulla on upeita ajatuksia. Ja senhän takia sä oot tänään keskustelemassa täällä. Ja me tunnetaan sun kanssa vuodesta 2014. Me julkaistiin silloin Liberassa semmoinen teos kuin Euron tulevaisuus. Ja mulla oli kunnia toimia tässä sun 12 hengen ekonomistiporukassa tai opetuslasten ringissä. Ja se olikin aika sekalainen sakki, mutta et se mikä sitä sekalaista sakki ehkä silloin eniten yhdisti oli se, että kun siihen aikaan ei ollut vielä niin trendikästä puhua siitä, että siitä huolimatta, että sydämessään vaikka vahvasti eurooppalainen, niin kuin uskon, että me ollaan ja jaetaan ne kaikki arvot, jotka Euroopan unionissa on niin kuin tärkeitä ja johon se perustuu, niin että silti saattaisi olla aavistuksen kriittinen niin kuin rahaliittoa ja sen toteutusta kohtaan. Ja olet itsekin sanonut näin, että euro oli vuosisadan virhe. Niin miksi oli vuosisadan virhe? Siihen se on kiteytynyt se, mitä eurosta on tullut sanottua, ajateltua, kirjoitettua. Ja se on edelleen validi ajatus tänä päivänä. Euroopan rahaliiton ongelmat ovat pysyviä, niitä ei ole ratkaistu. Ja on hyvä analysoida, mistä tämä kaikki johtuu ja olisiko sille aidosti jotain tehtävissä. Niinpä. Koska ilman semmoista tilannekuvaa ja rehellistä analyysiä, niin ei voida myöskään hakea niitä ratkaisuja. Ja valitettavasti tähän on aina välillä näyttänyt siltä, että koska eurossa on niitä ongelmia ja niitä valuvikoja, niin tavallaan ne valuu sitten myös sinne muualle Euroopan unionin rakenteisiin ja asioihin, jotka olisi sitten kuitenkin fiksu tehdä yhteisesti ja näin. Ja tietenkin kansalaisten silmissä, jos jossain on ongelmia tai jos suomalainen aina joutuu maksamaan, niin kuin me täällä tämä nähdään, niin sitten saattaa tulla sellaista kriittisyyttä koko Eurooppa-projektia kohtaan, mikä tietysti nyt tällaisina tai tässä geopolitiikan ajassa, niin voisi olla sitten myös aika ikävä juttu monella muulla tavalla. Osuit kyllä naulan kantaan tuossa. Euroopan ongelmia on syytä analysoida ja niitä on syytä pyrkiä ratkaisemaan aivan riippumatta siitä, mikä on maailmantilanne tällä hetkellä. Mutta jopa sitä maailmantilanteesta johtuen nyt tarvittaisiin toisenlaista Eurooppaa. Eurooppaa, joka ei ole alisuoriutuja, vaan Eurooppaa, joka pystyy vastaamaan näihin globaaleihin tavallaan tällaisiin blokkiutumisiin, jota on nyt vahvasti tapahtumassa. Näin on. Se, mistä olen ollut huolissani tästä nyt viimeisen 10-15 vuoden aikana, on se, että Eurooppa on aika paljon jäänyt jälkeen, siis nimenomaan taloudellisessa mielessä. Että me voidaan täällä olla vaikka kuinka ylpeitä meidän arvoista, demokratiasta, oikeusvaltiosta ja ihmisoikeuksista, mutta miten sitten sinä päivänä, kun vaikka kiinalaiset ostaa meidät pois, eikö niin, nyt vähän käristetysti. Että kyllä siinä taloudellisellakin ulottuvuudella on aika paljon merkitystä, jos mietitään niin kuin sekä turvallisuuskysymyksiä että sitten laajemmin näitä arvokysymyksiä. Mutta ennen kuin mennään ehkä tähän puoleen ja tähän niin kuin ehkä Euroopan unionin tai Euroopan pelastamiseen, johon mä uskon, että meillä molemmilla, mutta erityisesti sinulla on paljon hyviä ajatuksia, niin käydään eka läpi se, että mikä tässä rahaliitossa nyt on eniten pielessä ja onko siitä vuodesta 2014, kun siitä on 8 vuotta ylikin, kun se meidän julkaisu tuli ulos, niin onko mitään saatu korjattua? Mä näen sillä tavalla, että tässä Eurooppa-projektissa tämä talouspuoli on tuonut kyllä meille suomalaisillekin ja eurooppalaisille hyötyjä, mutta sitten tämä rahaliitto, yhteinen raha on se, joka on aiheuttanut aitoja hyvinvointitappioita eurooppalaisille.
Ja näitähän me yritimme silloin kvantifioida siinä kirjassa. Ja jos yrittää kiteyttää, että miksi tästä tuli sutta tästä hankkeesta, eikä suuri menestystarina, niin kuin se näytti ensimmäisten vuosien jälkeen, niin taloustieteilijänä mä yrittäisin tiivistää tämän sanomalla, että tässä oli niin kuin kannusteet rakennettu väärin, virheellisesti. Ja nämä eurooppalaisen rahaliiton arkkitehtuurin luojat eivät näitä osanneet sitten arvioida. Ja tämä koskee sekä jäsenvaltioiden tai rahaliiton jäsenvaltioiden kannusteita nimenomaan siellä finanssipolitiikassa ja alijäämäisten budjettien muodossa velkaantumisena, mutta sitten saman aikaan oli myöskin se, että pankkijärjestelmän kannusteet oli kyllä väärin rakennettu. Ja se on näiden rakentajien ja tämän arkkitehtuurin luojien niin kun lyhytnäköisyyttä, että näitä ei osattu arvioida ja näiden kannusteiden kautta me ymmärrämme ehkä sen, miksi tämä rahaliitto on ollut pettymys silloin, kun korot painuvat negatiiviseksi ja silloin, kun Euroopan keskuspankki joutuu nelinkertaistamaan taseensa ja näin, niin onhan se kaikille niin kuin selvää, että tämä ei ole mitään muuta kuin oire siitä, että jotain on fundamentaalisesti pielessä. Ja tämä on ollut kaikkien näiden vuosien aikana tämä, eikä tähän ole ratkaisua esitetty. Niin, keskuspankki on vähän nyt niin kuin lakassut näitä ongelmia maton alle, no tietysti silloin 2012 oli jo Mario Draghin kuuluisa whatever it takes lause, jolla käytännössä Euroopan keskuspankki kertoi, että tapahtui mitä vaan, niin euro pidetään pystyssä. Ja 2015 alkaen alkoi keskuspankin osto-ohjelma. Sitäkin ennen oli jo pankkien kautta käytännössä välitetty hyvin edullista luottoa valtioille. Ja se itse asiassa vaan niin kuin ylläpiti sitä ongelmaa, niin kuin sillä kirjassakin silloin kirjoitettiin siitä, että kuinka iso riskikeskittymä on se, että vallitsee semmoinen järjetön kohtalonyhteys pankkien ja heidän isäntävaltioidensa välillä. Että siitä huolimatta, että rahaliitto, niin kuin se kaunis ajatushan olisi se, että meillä on yhteiset eurooppalaiset pääomamarkkinat, eikö niin? Niin tosiasiassa se johtikin siihen, että meillä tuli tosi isoja pankkeja, jotka omisti vain omien valtioidensa velkaa. Ja itse asiassa tämä keskuspankkien rahoitus on johtanut siihen, että se ongelma on sinänsä vaan syventynyt tämän viimeisen 10 vuoden aikana sen sijaan, että se olisi ratkennut. Ja pankkeja on pidetty pystyssä, mikä osaat tietysti professorina tarkemmin kertoa ehkä katsojille, että mikä on crowding out-ilmiö, eli syrjäyttämisvaikutus, mutta pointsi on toimivilla pääomamarkkinoilla se, että olisi paljon eri vastapuolia, jotka kävisi kauppaa, olisi likviditeettiä, transaktioita myös rajojen yli. Nyt meillä on tosiasiassa se, että meillä on suuri osa edelleen tästä markkinasta niin kuin pankkien niin kuin liiketoiminnassa, toisin kuin Jenkeissä. Että pankkien taseet on huomattavan paljon suuremmat kuin Jenkeissä yhteenlaskettuna suhteessa BKT:hen ja sitten toki myös keskuspankin. Et esimerkiksi EKP:n tasehan nyt on 80% euroalueen BKT:stä, kun Jenkeissä Fed, joka myös tietysti tehnyt osto-ohjelmansa tässä nyt viime vuosien aikana ja elvyttänyt sitä kautta, niin se on vain 40% tai alle puolet siitä, mitä Euroopassa. Joo, kyllä se näin on. Ja tässä on niin kuin, palaisin vielä siihen juurisyyhyn. Eli tässä oli sellainen ajatus kyllä markkinaosapuolilla ja sitten poliitikoilla, että tässä voidaan niin kuin kansalliselta tasolta hoidella omia intressejä, omia etuja. Ja jos tulee sitten vaikeuksia, tulee jotakin epäsymmetrisiä shokkeja tai mikä nyt voisi sitten syykään olla, niin yhteisvastuullisesti hoidetaan nämä asiat. Kun olemme tällaisessa unionissa, tällaisessa rahaliitossa. Ja kyllä tästä seurasi tämä jäsenvaltioiden velkaantumisen ongelma. Se näkyy sitten aika pian jo siellä, sanotaan asuntomarkkinakriiseinä Irlannissa, Espanjassa
Valtiot velkaantuivat ja odotus oli se, että jos vaikeuksia tulee, sitten kyllä pelastetaan. Kreikkahan tässä nyt joutui sitten siihen tilanteeseen, että kun tuli tämä finanssikriisi Yhdysvalloista lähtien, niin yhtäkkiä markkinat ilmoittivat Euroopassa, että kaikki ei ole kunnossa. Ja Kreikan korko ampaisi tuonne taivaisiin. Ja sillä tiellä niin kun ollaan, se jouduttiin sitten yhteisvastuullisesti pelastamaan. Ja sehän tarkoitti sitä, että saksalaiset ja ranskalaiset pankit joutuivat niin kuin pankkikriisiin, koska ne olivat luotottaneet Kreikkaa hyvin, hyvin paljon. Ja yhteisvastuullisesti me pelastettiin näiden kahden valtion, Euroopan kahden suuren valtion pankit, kun oikea ratkaisu olisi ollut se, että ne olisivat kansallisesti itse pelastettu. Tämä oli näin se. Mun on pakko keskeyttää tähän, koska nythän tämä on niin kuin valtavirrassa hyväksytty, että näin tapahtui ja mikä on niin kuin tavallaan itsestään selvää oli, koska silloin niin kuin puhuttiin siitä, kuinka Kreikka pelastetaan, mutta eihän se raha ikinä tavan kreikkalaisille tullut, koska tietenkin jos valtio on konkurssissa tai käytännössä maksukyvyttömyydessä, mikä oli lähellä silloin Kreikan kohdalla, niin sitten kun sinne kaadettiin rahaa, niin se rahahan tuli sitten niille lainottajille, eli pääosin pankeille, toki muutamille eläkeyhtiöille ja näin, mutta siinä oli tavallaan Kreikan valtio ja Kreikan valtion tase vaan tämän niin kuin läpikulkueräiksi. Niin. Tästähän ei silloin saanut puhua, no nyt siitä puhutaan myös nyt, ja nyt tämä ei ole mitenkään niin, kuin niin jännittävää, koska kaikki ymmärtää, mitä tässä on tapahtunut, mutta ongelma on vaan se, että nyt sen korjaaminen on paljon hankalampaa. Ja nyt vaikka näitä tukipaketteja sinänsä ei ole tehty, no nyt on tietysti tämä pandemia, ohjelma vuosi sitten Euroopan unionin osalta, niin sen merkitys oli itse asiassa paljon, paljon pienempi suhteessa siihen kuin mitä keskuspankki on tehnyt tässä viimeisten vuosien aikana. Ja juuri tämä, miten sanoit, mitkä on ne juurisyyt siellä taustalla, niin tavallaan se on vähän niin kuin voimistanut niitä, eikö niin? Joo, nämä on siellä olemassa ja noin siinä kävi ja se meni niin kuin väärin. Tosiasia on se, että siihen rinnalle on viime vuosina noussut sitten Italia, joka on paljon suurempi ongelma ja suurempi riski Euroopalle. Italian velkaisuusaste on erittäin, erittäin korkea. Siellä tämä kansallinen intressi on ollut sitä, että otetaan velkaa, jaetaan sitä sitten kotimaassa äänestäjille. Pidetään sitten tämä verotus kevyenä, siis Italian kokonaisveroaste on noin 32% about tilastoissa ja kun Suomessa se on 43%. Siinä on tämä harmaan sektorin osuus, joka siinä ilmeisesti näkyy, mä olen niitä tilastoja katsonut. Okay. Ja se näyttää noin korkealta. Ja Italian velka on niin suuri, että se nyt ei sitten olekaan läpihuutojuttu. No se ei todellakaan ole niin, ja sitähän silloin tavallaan aikoinaankin pelättiin sitä, että jos annettaisiin Kreikan kaatua, niin miten se sitten leviäisi ympäri Eurooppaa, mutta se mitä silloin olisi pitänyt mielestäni tehdä, olisi se, että oltaisiin päästetty Kreikka velkasaneeraukseen, joka olisi tarkoittanut käytännössä sitä, että lainottajat olisi ollut vaikeuksissa, mutta sitten jos vaikka Saksan valtio olisi halunnut pitää Deutsche Bankin ja kaverit pystyssä, niin Saksan valtio olisi voinut sitten pääomittaa niitä omia pankkeja ja tehdä vaikka niin kuin Jenkeissä, mutta että tavallaan olisi pidetty kuitenkin kuin markkinataloudesta ja no bailout-periaatteesta huolta. Mutta sen verran mun pitää sanoa kyllä tässä Italian puolustukseksi, että jos katsotaan viimeiset 20 vuotta ja niin kuin tätä euroaikaa, niin itse asiassa ihan nyt ennen tätä koronaa, niin Italiahan on ollut niin kuin perusjäämässä lähes nollilla. Eli tavallaan se Italian ongelma ja mittava alijäämä on johtunut pikemminkin siitä erittäin suuresta velkavuoresta, joka silloin oli jo silloin, kun se tuli euroon. Että itse asiassa Suomi on suhteessa velkaantunut nopeammin euroaikana kuin Italia. Ja se meiltähän Suomessa unohtuu. Mutta meillähän voisi olla ratkaisu myös se, että hilataan se velkasuhde sinne 175% ja sitten odotetaan, että meidät pelastetaan. Ja tämä hallitus on tehnyt kyllä omansa siihen suuntaan. Samalla tiellä ollaan.
Niin. Joo. Nopsaa ollaan oltu itse asiassa jo ennen tätä hallitustakin suhteessa, niin näin. Mutta se siitä, mä mietin euron suhteen, kun viittasit näihin korkoihin, niin yleensähän nimenomaan niin kuin rahoitusmarkkinoilla se korkohan on vihje siitä, että paitsi siitä, että mikä on se ikään kuin rahan hinta yli ajan, niin myös se, että mikä on sen niin kuin alla olevan arvopaperin tai sen liikkeeseen laskija riski, että pystyykö se maksamaan sitä aikanaan sitä luottoa takaisin. Niin pidätkö ongelmana sitä, että nyt nämä korot on ikään kuin keinotekoisesti pidetty alhaalla? Tai myös silloin jo ennen kuin tämä Euroopan velkakriisi alkoi, niin silloinhan meillä oli tilanne, jossa Saksan ja Kreikan korkoero oli käytännössä olematon siitä huolimatta, että tavallaan kaikki tiesi, että Kreikan nyt niin kuin tosiasiallinen maksukyky ei ole ihan sama kuin Saksalla. Joo, kyllä siis terve talous on sellainen, jossa on toimiva rahoitusjärjestelmä, markkinoilla määräytyvät sijoituskohteiden arvot ja sitä kautta tuottovaatimukset eli korot. Ja tämä kaikkihan on pilattu. Meillä ei ole sellaista markkinaa Euroopassa, kun keskuspankki on joutunut omalla politiikallaan sitten pitämään järjestelmää pystyssä. Ja nämä korot, mitkä tänä päivänä ovat sitten, sanotaan nyt näille Kreikalle ja Italialle, nämä on keinotekoisia korkoja. Ja vaikka Kreikka jonkin verran on esimerkiksi lyhentänyt sitä velkaansa Suomellekin, niin ei ole kyllä sellaista uskoa, että Kreikan ja Italian tulevat hallitukset sitten vastaisivat aikaisempien hallitustensa veloista ja pystyisivät hoitamaan sen velan. Tämä velkavuori on siellä olemassa ja tällaista uskoa ei ole. Mm. Näin on, ja sä oot kirjoittanut nyt tässä niin kuin ratkaisuehdotuksia. Ja tämä nyt viimeisin artikkeli, joka mulla tässä nyt on sulta, niin sä ehdotat käytännössä sitä, että tehtäisiin tällainen niin kuin rahaliiton laajuinen velkajärjestely. Ja sitten se, mikä on jännittävää, niin herra kansantaloustieteen professori emeritus oli säätämässä uutta veroa, Tobinin veroa. Nyt sun täytyy selittää. Joo. Siis otetaan faktana se, että jotain tarvitsisi tehdä. Nyt on ollut joitakin ehdotuksia, joita on esittänyt Elina Valtonen aikaisemmin ja Vesa Vihriälä. Ja idea jotenkin on siinä se, että jätetään sitten tämä Euroopan keskuspankkijärjestelmän taseissa oleva velka sinne. Tehdään siitä tällaista niin kuin ikuista lainaa, ehkä nollakorolla ja näin. Ja ajatellaan, että se annetaan, niin kuin, annetaan sillä tavalla hoitua aikaa myöten. Mä oon ajatellut sitä sillä lailla, että tämä kuitenkin sitten tämä yhteisvastuullistaa tämän velan kustannuksen, koska siellä on sitten nämä keskuspankkijärjestelmä on pääomitettu kaikkien jäsenmaiden toimesta. Ja tämä ei ole ilmainen, että kyllä tässä niin kuin kustannus kaikille lankeaa. Ja mä oon miettinyt sitä, että okei, jos lankeaa, niin tehdään se sitten eksplisiittisesti, että kaikki ymmärtää, että tässä on yhteisvastuullinen velan hoitaminen, ei anteeksi anto, mutta hoidetaan se yhteisvastuullisesti, kaikki olisi niin kuin siinä mukana, mutta jotta tämä voisi jotenkin toimia, niin täytyisi päästä siihen lopputulokseen, niin kuin Yhdysvalloissa on, että Yhdysvaltain liittovaltion osavaltiot eivät velkaannu. Siellä on keskimääräinen velkaisuusaste 16%, kun Euroopassa on yli 100% olevia maita 7 kappaletta. Ja Jenkeissä odotetaan no bailout-periaatetta. Toki siellä osavaltioilla niin kun kiristi vähemmän tehtäviä kuin mitä eurooppalaisilla mailla on. Mutta jatka vaan, mä sitten korjaan yhden asian tästä. Joo, tällä tavalla, että kaikki nämä ajatukset, miten tämä niin kun saataisiin purettua, tämä Euroopan rahaliiton perusongelma ja tämä velkaongelma, siinä ei voi niin kun välttää sitä, että se täytyy jotenkin vielä kerran yhteisvastuullisesti hoitaa, mutta sitten tuoda mukaan se jarru, että sen jälkeen ei enää tehdä syntiä, niin. vaan että se velkaisuusaste vakautetaan. Ja jos ei nyt sitten sopimukset pidä ja puhe ei auta, niin,
sovitaan yhdessä näin, että jos se ylittää se velkaisuusaste jatkossa. Mä oon ottanut esimerkinomaisesti 100%, jonka ylittää 7 jäsenvaltiota. Ja toinen esimerkki mulla on ratkaisu, jossa se ylitetään 127% on se raja. Ja siihen toiselle puolelle jäävät ainoastaan Kreikka ja Italia. Ja tämä raja on sitten se, missä Portugali on tänä päivänä. Ja tässä niin liikutellaan sellaisia rahasummia kuin 1700 miljardia tässä suuremmassa ja sitten pienemmässä 544 miljardia kolmannesta tuosta noin tai vähän yli. Ja tuodaan lainsäädäntöön sellainen ajatus, että sanktioidaan se velan ylittäminen niin kauan kuin me olemme tällaisessa löyhässä yhteisössä, tällaisessa klubissa. Niin. Joka ei ole aito liittovaltio. Ja mä olen kutsunut sitä Tobinin veroksi. Se voidaan kerätä missä tahansa rahavirrasta, joka unionilta ollaan jakamassa sitten jäsenvaltioille. Näitä on näitä elpymisrahoja ja kohesiorahoja kaikkia. Että jos valtio sen jälkeen ylittää tuon sovitun rajan, niin sille sitä lankeaa vero. Mä olen kutsunut tätä Tobinin veroksi, koska Tobinin vero tiedetään. Ja mä olen aikaisemmin vahvasti vastustanut Tobinin veroa näille finanssitransaktioille. Mutta tässä olisi tämmöinen kertaisku, jolla sopisi mainiosti tämä Tobinin nimi. Joo, toi on kyllä mielenkiintoinen ehdotus. Mun pitää tähän väliin korjata, ei mitään mitä sä oot sanonut, vaan se, että mitä itse on tarkoittanut. Siis mä en itse ole varsinaisesti kuulun siihen koulukuntaan, joka haluaisi näitä ikuisuuslainoja tehdä. Tai myöskään näin massiivista tätä keskuspankin puuttumista markkinoihin, mutta mä oon pitänyt sitä niin kuin ikään kuin itsestäänselvyytenä, että näin joudutaan jossain vaiheessa tekemään. Ja nyt kun mietitään tätä keskuspankki tai Euroopan keskuspankin osto-ohjelmaa, joka siis kansallisten keskuspankkien kautta on kanavoinut sitä rahaa markkinoille, tai käytännössä kansalliset keskuspankit on ostanut taseeseensa merkittäviä määriä kyseisten maiden velkakirjoja. Monen maan kohdalla puhutaan jopa 40% osuudesta johtaa yli 30% osuudesta, niin olisi se eleganttia ikään kuin, jos se yhtäkkiä katoisi sit se osuus, eikö niin? Mutta se on ihan sama kuin yrityssaneeraustahan ei kanta tehdä, jos ei ole elinkelpoisia osia siinä yrityksessä. Että jos palaa taas siihen, että niin kuin homma läskiksi ja kannattamaton liiketoiminta, niin miksi tehdä se? Joo. Ja sitten se ei todellakaan ole ilmasta. Nythän me nähdään, että euron kurssi tulee alas ja tai näin, no. Ei siitä se enempää sekin tietysti nostaa meidän kuluttajahintoja, kun me joudutaan aika paljon tuomaan erityisesti energiatuotteita, jotka hinnoitellaan taaloissa. Niin jos tätä tavallaan niin kuin vie tosi pitkälle, niin me köyhdytään sitten tavallaan joka tapauksessa. Mutta siinä pitäisi olla nimenomaan tällainen voltti, niin kuin itsekin sanoit, että sitten se, niin kuin tavallaan se rakenne sen jälkeen, jos me päästään sen jälkeen semmoiseen rahaliittoon, jossa noudatetaan sitä, että jokainen velallinen vastaa omista synneistään, omista veloistaan, niin sittenhän me voitaisiin olla semmoisessa toimivammassa rakenteessa, koska kun viittasit siihen Amerikan Yhdysvaltoihin, niin siellähän yksikään osavaltio ei ole ajautunut maksukyvyttömyyteen siinä aikana, kun tämä no bailout-periaate on ollut voimassa. Ja lisää vielä sen, että Jenkeissä se no bailout-periaate, niin se ei ole pelkästään suhteessa liittovaltioon, vaan myös suhteessa keskuspankkiin. Eli meidän pitäisi saada euroalueella tavallaan toimivaan nämä kaksi asiaa. Ja yksi on vielä se, mikä mun mielestä siinä eheyttämisessä olisi tärkeää, olisi se, että pankkien vakavaraisuussääntelyä muutettaisiin niin, että pankit joutuisi varaamaan enemmän pääomaa, jos niillä on niin massiivisia valtiovelkakeskittymiä, koska se ei ole riskitöntä velkaa. Aivan. Ja Jenkeissäkin siinä on se preemio. Mutta oikeastaan se mun kysymys kuuluu, että jos me palattaisiin rahoitusmarkkinoilla markkinatalouteen, niin miksi me tarvittaisiin sitä veroa enää, koska sittenhän se korko tavallaan seuraisi sitä alla olevaa riskiä, tai että jos sulla on Italian velka tai jonkun maan, jolla on paljon velkaa ja jonka talouskehitys on vaatimatonta, niin sillä olisi vaan sitten korkeampi korko ja sitten suhteessa se saisi sitten heikommin lainaa tai silloin, jos ollenkaan. Eikö tämä ratkaisisi? Ja tavallaan sitten siinä olisi vielä se, että jos on se vero, niin se on niinku tavallaan yksi ja sama luku kaikille, mutta onhan sillä nyt ero, että onko sulla velkaa 110% vai 200%? No, joo, silloin vaan täytyisi sitten järjestelmän sitoutua siihen, että kaveria ei pelasteta. Niin. Ja miten se niin kuin... Paluu lähtöpisteeseen. Mität? Niin paluu lähtöpisteeseen. Paluu lähtöpisteeseen, mutta jotenkin on vaikea niin kuin uskoa, että
kun näkee tämän historian, rahaliiton historian, aina on pelastettu. Aina on keksitty ad hoc ratkaisuja. Aina on perustettu uusi yhtiö, joka hoitaa sitä ja hoitaa tätä. Ja sitä rahaa on jaettu sitten maiden kesken. Niin miksi yhtäkkiä tämä sitten voisi muuttua, kun kaveri on vaikeuksissa? Niin, miten tämä voisi ikinä muuttua? Vesa Kanniainen on ollut mulla tänään vieraana, mutta onneksi me jatketaan tästä aiheesta vielä. Ja toivottavasti tsiikaat meidän seuraavankin jakson, mutta kiitos tästä ja kiitos Vesa tosi paljon, että sä tulit. Kiitos. Kiitos kutsusta.